No mun mielestä siis mitään hyvinvointiriskejä ei varsinaisesti liity. Että tämähän niin kuin voisi kuvitella, että tämä on vaikea maasto eläimille, mutta mun mielestä se ei ole. Esimerkiksi tuntuu, että jos on niin kuin tasainen peltomaisema, niin tuntuu, että sielläkin niin kuin saattaa yhtä lailla niin kuin käydä joku haaveri jostain syystä. Niin kuin, mutta meillä on tosi vähän tiedossa, että niin kuin eläimille olisi käynyt mitään haaveria maaston takia, vaikka on risukkoa ja on kivikkoa ja on monttuja välillä. Maastossa ei ole niin sinänsä tiedossa mitään. Nämä Itä-Suomen karjaa ja sitten nämä kevyemmät lammastot ainakin nyt nätisti pärjää. Sitten meillä on yhdellä laitumella on myös highlandeja. Ja nehän on aika tavallaan kevyitä eläimiä myös. Pärjäävät hyvin myöskin. No itse asiassa ne highlandit on vielä, ne on vielä niin kuin tuntuu viihtyvän vielä pehmeämmässä itse asiassa, että ne on enemmän tuolla ruovikossa. Joo, edes. Et sillä on niitä semmoisia hyvinvointiriskejä tämän tyyppisellä alueella, niin kuin tämäkin, niin niitä nyt voi olla lähinnä sitten se että jäätähän tuo kaikenlaista ja merivesi tuo kaikenlaista, että sitten voi olla jotakin pulloja, lasinsiruja ja tämän tyyppistä. Eihän niitä pysty täältä mitenkään keräämään kaikkia pois, ja niitä voi olla tuolla turpeen alla ja joka paikassa. Mutta meille ei ole sattunut niittenkään kanssa nyt onneksi mitään. Ja sitten sellaisia... Mihin kävi? Sitten se... Eihän luonnonlaju ole niin kuin semmoinen hyvinvointiautomaatti. Että sehän vaatii sillä lailla myöskin viljelijältä sitä silmää, että eläimet on vietävä alueelle sopivaan aikaan ja otettava sieltä sopivaan aikaan pois, että sitä rehua on sen verran kuin sitä on ja vuojet ei ole veljeksiä. Eli jonakin vuonna, kun on tosi kuivaa, niin sitä syötävää saattaa olla paljon vähemmän ja sitten se laitumen kantokyky on pienempi, siellä pitää vähemmän lehmiä, vähemmän lampaita. No joku vuosi saattaa olla taas niin kauhean märkä, niin kuin, no joku vuosi on ollut niin, että tuo pohjoisruovikko on ollut aivan veen vallassa. Ei ne sinne silloin mene, kun ne joutuisi siellä niin kuin kaulaa myöten kahalaamaan. Varsinkin ehkä lampaiden osalta niin etenkin, että jos niillä ei ole, jos niillä vaikeutuu se veteen äärelle pääsy, niin sitten ne saattaa joutua niin kuin oikeasti pulaa, jos ne joutuu jostain syvemmästä hojasta, niin nehän saattaa jäädä jumiin sinne. Niin. Vesihuolto pitää, vaikka olisi luonnon vesi, niin sitä pitää kyllä seurata ja tarvittaessa niin kuin tuoda sitten juomapisteet.